Avasin niille ton laitumen tuolta. Ne on käynyt nyt siellä. Tämä on aivan jotain aivan järkyttävää tämä. Surkko on hieno ja kiiltävä. 27. 27. Tuossa. Padara hakee tuolta oikeita avaimia. 27. 27 musta onkseni ollut. Kokeilen nyt siihen lippaa. Joo, se on. Oliko se joku maatalouskone firma vai mikä se on, joka tekee noita putkia? Se on se, että hyvin tulee. No kyllä se on avattu. Kallista öljyä. Se on. Toivotaan, että piisaa. Kyllä se piisaa. Pienestä reiästä. Pienestä reiästä yritetään. Onneksi täällä oli toi tratti. Eikä vielä tullut siihen. Ei tullut. Sitten tämä koko tämä menee sitten. No, nyt tulee valo. No niin, niin nyt se on täynnä. Tämä valo näyttää siihen pahasti. Tomi, nyt jänskätetään. Toimiiko liitokset? Näyttää ainakin menevä. Mitä se miettii? Se puhaltaa sitä, tai työntää sitä öljyä tonne. Onko se nyt normaalia, että nyt se näyttää tollaan? Joo, kyllä on juu, kato kun se on työssä. Niin. Niin. Illaan juu sinne väliin. Sitten vaan noin. Joo, ventali. Mitä? Ei kun sitä, on se vasara sitä vai? Miksi se ei? Ai niinku toi on vinossa tuo. Ota mä lyön sen. Jos toi on löystynyt ja se sen takia on irronnut. No nyt se meni tollaan. Arvaa mikä tuo. Tää letku on pieni. Pitäisikö laittaa toi eka? Tämä irrottaa sieltä. Niin, ja laittaa toi eka. Totta. Mielenkiintoinen. Pitäisikö sun siirtää se ensin tonne päin? Toi. Tänne päin. Niin, se voi ollakin joukkue niin. Taas sellaisen. No niin, ja nyt? Menikö? Eikä. Kohta menee. No niin.
Ei ihan vielä. Nyt. No niin. Ja sitten. Menikö se? En mä oo vielä yrittänyt. Vielä vähän lyö. Vähän vielä. Noin. No niin. No niin. Ja miten se nyt sitten sais pysyä siinä? Mä tiedän, ota kyllä mitenkään. Tähänkin kiristyy. No vie. Hyvä. Sitten pitäisi kiristää tuota mutteria, eikö niin? Vielä. Ei uskalla. Eikö? Ei uska. Miksei? Se ruustuu poikki. Aa. Ei kannata mennä tekemään. Kyllä se pysyy täällä. Joo, mutta kun se on ennenkin irronnut. Mä en ymmärrä sitä. Joo, kato, kun noilla on aikaa potkia sitä. Niin. Niin. Se estäisi sen nyt ajomasta ainakin tuosta. Niin, kato, kun ne sorkat. Niin. Ja tietysti tähänkin voisi... Tuossa reikä. Missä? Haas se ruuvaris, niin kokeilla, jos tuossa on reikä, niin me saadaan... Niin, eli jos no. siitä puu on tippunut... Ei se ole kiinni. Ei se ole reikä. Jes. Jos en tiedä kauan, kun kestää, mutta... No kestää se nyt ainakin tämän talven varmaan. Jos luoja sua. Mm. Se tuli oikein päin. Täytyy laittaa, jos huomaa. Yrittää katsoa aina, että... Jos huomaa, että no siitä niin. puuttuu. Nyt olisi saanut kyllä nyt tuolle toi. Jatko tuolle kohtaan. Se potkii sitä nyt. Jos se rupeaa tippuun siitä, niin me laitetaan siihen toinen. Kyllä se vähän ainakin auttaa. Kyllä, se etken auttaa, se on selvä. Mutta entäs jos laittaisi nippusiteen tämän koko hässäkän ympärille, niin kuin tämän, täältä? Pitäisi olla niin iso. Kiitos, naapuri. Se oli hyvä juttu, että saatiin toi nyt korjattua ja saatiin se suojuskin takaisin. Se on ollut joskus silloin, kun oli kaksi hiehoa. Vai en muista, mutta jonakin talvena se siitä sitten lähti se. Se vaan lähti lantakoneen kanssa navettaan se sininen juttu siitä. Kiitos avusta. No niin, nyt me lähdetään vaihtaa vaatteet ja mennään. Lähdetään Helsinkiin. Syysloma. No. Hei hei.